Moi Isabella. Moikka. Tänään mä oon täällä Helsingissä Niin joo. kavereitten kanssa, eli Isabella. Minä olen Liam. Moi kaikille, nimeni on Daniel ja tehtiin vähän yhteistyötä Katjan kanssa. Ja mä oon jamaikalainen, tulin Tampereen alueelta ja kanavan nimi on The Nordic Jamaican. Wow, hieno paita. We're on our way to the beach. As you can see, it's a great weather day. Perfect beach day. So what are you doing in Finland? I ask myself that question every day. I'm here visiting the lovely Isabella. Yeah. I don't speak Finnish at all, so if you want to learn English, listen to me. Why? What's your accent? I think it's Scottish. I think so. Potentially. It is a bit mild of an accent, so it's people hard do to tell. tell me that. Yeah. People do tell me that. And Isabella, what are you doing? I live here. I'm half Finnish, so I was studying in Finland, but now I'm graduated, so now I currently live in Finland. I'm Jamaican. I speak English, Jamaican patois, and decent Finnish. You're trilingual too? yeah. I'm trilingual. I speak Spanish as well. The question I want to ask you, Liam, first is, what are your first impressions of Finland? I'm enjoying the climate. It's very beautiful here. Lovely blue skies. Lot of nice coldness. To be honest, I do actually because. What are your favorite aspects and least favorite aspects of Finland so far? Yeah. I think the best thing is actually probably the peace. The peace, the quiet. It's just chill, and I don't know. It's easy just be in your own wee space. The least favourite thing, I'm fairly extroverted, so I scare a lot of Finnish people, I guess. Actually, the first time I met Isabella, she ran away from me. But I've caught her. Jesus, she's here. No, he actually did scare Finnish people. And Aye. I think he went to try to speak to someone on a bus stop, and then he was like, "Hi, how are you?" And they're just like, "What? You don't do that here." So I have a similar experience. yeah. So tell us about your experience. So it was one morning, I'm on the way to school, and in Jamaica it's normal to say good morning to people even if you don't know them. It's normal. It's a polite way. And I was on the bus and I saw an elderly lady, and I kindly, politely said good morning, and she just gave me this look. Yeah. I was like, You're trying to be nice. what am I doing wrong? I just said good morning. So when you first arrived from Jamaica to Finland, a bit over 2 years ago, what was your first impression? Well, first impression was that, it's white. It was very white. It was my first time experiencing winter, and I was wondering why it's so dark so early. It was 2 p.m. when I landed, and I was like, why is it so dark? Time is early, so dark and really white. In terms of snow, those are my first two. He arrived in impressions. January, so... Yes, tammikuu. I came in the middle of winter. Not the best time. I don't recommend. You must have thought you got on the wrong plane. Is it 2 in the morning or what's going on? Did you have any major culture shocks when you moved here? Yes. The most prominent one being that Finns are normally shy and reserved, but when they drink, they're a completely different person. They want to talk to you, they want to be your friend, they want to do everything. So that was really shocking for me. Seuraavaksi me puhutaan vähän, miten sä opit suomea, kun sähän oot ollut täällä vaan. 2,5 vuotta noin, about. Ja sä puhut suomea silleen tosi hyvin. Kiitos. Niin kaikki varmaan ihmettelee, miten sä opit puhumaan näin hyvin, näin nopeasti. Kielimatkani aloitin vuonna 2021 kesällä, niin silloin
se oli kesä ja mä etsin töitä, niin mä tajusin, että se oli vaikea saada työtä ilman suomen kieltä. Niin se oli ehkä toukokuussa ja mulla oli noin 3 kuukautta kesälomaa. Niin mä mietin, että oi voi ei. Mulla oli suomen kielen oppitunteja koulussa ja mä en ollut kiinnostanut siitä yhtään, koska jotenkin uskoin, että mä voin elää Suomessa ja mä voin käyttää pelkästään englantia. Ja niin kesällä tajusin, että hei, se on tavallaan mahdotonta saada työtä ilman suomen kieltä. Ja mä mietin, että mitä mä voin tehdä, kun mulla on noin paljon aikaa. Niin mä mietin, että on pakko oppia suomea aivan alusta. Istuin pöydässä joka päivä ainakin 3 tuntia. Wow. Mulla oli taukoja, mutta luin kaikki materiaalit, kaikki kieliopit aivan alusta ja käytin myös paljon Duolingoja, koska se auttaa, jos sä oot alkuvaiheessa. Joo. Se auttaa. Suosittelen. Ja pikkuhiljaa kielitaitojani rupesi kehittyä. Eli sä niinku opiskelit kotona Kyllä. kirjojen avulla ja sit niinku sun koulumateriaalin. Kyllä. Okei. Ja myös kuuntelin musiikkia. Suomenkielistä musiikkia? Kyllä. Joo, okei. Ja samalla kun kuuntelen musiikkia, niin luen sen sanoja. Ja pikkuhiljaa puhuin ihmisten kanssa, vieraiden kanssa vaikka. Vieraiden kanssa? Joo, kun mä kävin salilla, kysyin tavallisia kysymyksiä, niin kuin paljonko kello on, mikä toi on, peruskysymyksiä. Kävin kurssilla Tampereella ja siellä opin puhumaan sujuvammin. Okei. Suomea. Oliko se niinku puhekurssi vai minkälainen kurssi se oli? Se oli ykitestin preparation, valmentava kurssi. Ja myös kun mä olin työharjoittelussa, Joo, puhuin työkavereiden kanssa suomea. suomeksi, joo. Puhelimeni on myös suomeksi, Joo. tietokone on suomeksi. Ja kun kotona mulla on seinällä Niinku lappuja. lappuja Joo. seinällä ja esimerkiksi kirjoitin ikkuna ja mä laitoin ikkunaan. Sä laitoit sen niinku ikkunaan, Kyllä jääkaapiin, jääkaappiin, tarra, joo. oveen ja mä opin sen avulla Sanasto. sanastoa. Joo. Joo. Mutta musiikin kautta opin ymmärtämään mitä ihmiset sanovat. Aika monet tykkää niinku suomenkielisestä musiikista myös. Joo. Niin voit olla iloisia, että sen kauttakin voi oppia puhumaan näin hyvin suomea. Kyllä se auttoi silleen, että Sä voit pitää tätä vähän aikaa, mä otan mun sateenvarjon. sade alkaa ja sitten se loppuu jatkuvasti. Eikö? Joo. That sounded very funny. Kun sä sanoit, että sä tykkäsit kuunnella suomenkielistä musiikkia. Niin. Minkälaista musiikkia, niin minkä artistin? Kuuntelin paljon iskelmaa. Eli Eli tanssimusiikkia. iskelmää. Kuuntelin myös rappimusiikkia. Suosittelen Viivi. Tiedätkö? Viivi. Se on pop-artisti. Hän on aika... Se on uusi, mutta se on nouseva. Yeah. Kävin sen keikalla kerran Tampereella. Oli hyvä. Kova. Kova nimi. Opin kaikki laulun sanat. Wow. Nice. Ja sit sä pystyt laulaa keikalla. No joo. Ehdottomasti. Isabella, mistä suomalaisista artisteista sä Mä en tykkäät? muista kenenkään nimeä. Hei, Mutta mä voin katsoa mun Spotifyssa oikeesti. Mulla on niitä pari, joka on aika hyviä. Jos Mä sä kerron. tykkäät. En mä tiedä, jos sä tiedät
näitä artisteja, mutta Mä tykkään myös niinku räppi niin kuin Turisti, Black Flaco, Bad Boy Ali, Ibe, Pihlaja. Kuka se oli se, joka me nähtiin siellä kampissa? Se poika. En mä muista enää. Kledos. Ja Kledos. Rebekka Holli. Se on yksi. Rebekka Holli. Se on aika hyvä. Sitten mulla on myös noit random räppityyppejä. Katsotaan missäköhän se on. Lyömättömä. Lyömättömät. Ja ne on niinku rap. Räptyy. Joo. Mutta voitte myös ehdottaa niinku TV-sarjoja tai Joo. elokuvia. Katsoin, Aikuiset Ai- on jotain. en ole ikinä katsonut, mutta suosittelen Modernit miehet. Se on kova sarja. Karppi. Karpi, joo. Se niinku Rikospoliisi. etsivä sarja. Joo, kova, suosittelen. Mä tykkäsin siis niinku, mikä se oli niinku pelikaanimies, se on pieni. Pelikaanimies. Joku niinku random. Sellainen. Niin. Mennään Where are we, Isabella? Hietaniemi. Yeah, we're at Hietaniemi Beach. This is basically the most popular beach in Helsinki. Obviously now it's September, so it's a little bit empty. Tosiaan, Onks lämmin? Onko se lämmin? se on lämmintä mun mielestä. Menisitkö uimaan? Menisin. Tuossa jellyfish. Oh hei. Ei todellista. Mikä toi on suomeksi? Pyydelokala. Medusa. Niin. Can it shock It's me? kind of cold actually. Joo, kato missä me ollaan. We're at the Sibelius Monument, one of the famous landmarks and sightseeing spots in Finland. And yeah, you can walk under here. It's in the Sibelius Park. Have you been here before? No, I haven't. First time. Eka kerta! First. Well, that is what Sibelius Monument looks like, and I'm gonna end my video here. Thank you, everybody. You're not in it. Thank you, everyone, for joining me in my video. And moikka! Little more. In Jamaica, we say little more when we say bye. Oh, say that again. Little more. Yeah, go check out his YouTube. The Nordic Jamaican. Yes, we did make a video together. Actually, all four of us will be in his video where he teaches us some. Jamaican patois. Yes, and Isabella and I taught Liam and Daniel some Finnish sayings. So head over to Yeah. his channel To learn some check that things. out. Yeah. See ya. Yeah.